No huomenta. Kellohan on jotain 7:15 lauantai-aamuna. Täällä on auto jo lämmityskäytöllä. Ihan kohta lähdetään Malmille Street Drags. Olisiko se nyt tämän kauden viimeinen tapahtuma katuautoille tälleen normaalisti. Ja tänään ajetaan vain 8 mailia, saa vähän reinattua lähtöä ja toivotaan, että vehkeet pysyy nipussa. Ja mä varmaan tällä kertaa, kun mulla on tää GoPro mukana, niin mä varmaan kuvan paikan päältäkin jotain asioita. No niin, täällä ollaan Malmilla. Lämmityskäyttö on päällä. Kohta lähdetään kokeilemaan ekaa vetoa. Katsotaan miten lähtee ihan tolleen kylmiltä. Kokeillaan eka lähtö. Katsotaan miten kytkin toimii. Oltiin sitten Malmilla ajelemassa ja oli sen verran vähän autoja, että pääsi tänään kyllä ajamaan ihan melkein jatkuvalla soitolla. 8 ajoa mä siinä vedin ja alku ihmettelin, että mikähän ihme siinä on, kun pätkii tai tappaa tavallaan tehon aina vaihteenvaihossa. Niin sitten mä otin tosta ABS-purkilta vielä ton ohjauspuolen sulakkeen pois. Niin no sitten alkoi pysyä alueella, niin parani 8 mailia ajatkin puoli sekuntia. Se oli aikaisemmin siinä pari ekavetoa, niin se oli jotain 86, melkein 87, jotain sitä luokkaa. Ja oli todella liukas rata, jopa nelikolle. Siinä vähän rengaspainetta otin pois ja rupesin pikkasen putsaa niitä renkaita ennen lähtöä. Niin siinä jäi päivän parhaaksi sitten 80 ja 140 kilsaa loppuja. Ihan ei 7 tullut, mutta se vaatisi jo kyllä niin täydellisen suorituksen, että mä varmaan ihan vielä pysty sellaiseen, mutta kyllä se kuitenkin tosta vesivehmaan ajosta niin 20 on parempi, että oliko se 83, taisi olla 8 mailia ja sillä ajettiin 12,7, niin 20 siitä pois, niin se on se 12,5. Oli tosi kylmä, liukas ja rengaspainet auttoi kyllä siinä, mutta ei mopolla kuuhun. Et olisi pitänyt ehkä vähän lähtökierroksia saada alemmas vielä, niin se olisi voinut ehkä parantua, mutta no, hyvä päivä, 8 vetoa, ajettiin Lahdesta Malmille ja takaisin ja ei mitään ongelmaa. Palumatkalla kyllä oli pikkasen levoton, tai itse asiassa oli menomatkallakin jo, ei niin levoton kuin palumatkalla, mutta oli jo vähän levoton se ajettava silloinkin. Palumatkalla se vasta levoton oli, kun siellä oli joku 1,2 baaria taisi olla rengaspaineet, niin se oli vähän semmonen, että haki tosi paljon. Mutta joo, se on varmaan tähän ajokausi siinä, että ties vaikka tuossa
syksymällä vähän sitten varataan penkkiaikaa ja käydään vähän säätämässä autoja. Ja jos tulee lämpöisiä kelejä, niin voi vaikka käydä kokeilemaan tuossa jotain 0-100 tai jotain semmoista pikkuvetoa. Joo, no mä rupean tosta autoa vähän tutkimaan tossa nyt ajan kanssa sillä vapaasti, että onko nyt kaikki ok ja käyn vähän läpi ja kuvailen sitten kun on taas jotain mielenkiintoista, mutta toistaiseksi nähdään ja kiitos kun olette seurannut.